Yrittäjän päivä päiväkodissa. Huomenna on juhlapäivä, totesi päiväkodin opettaja Sari. Mikä päivä? Kyselivät lapset yhteen ääneen. Huomenna vietämme päiväkodissa yrittäjän päivää, joka juhlistaa kaikkia, jotka keksivät ideoita, luovat uutta työtä ja uskaltavat tehdä asioita. Mutta siitä puhumme lisää huomenna. Loppuiltapäivän lapset miettivät pihalla, mitä huominen tuo tullessaan ja mitä yrittäjän päivä oikeastaan tarkoittaa. Seuraavana aamuna aurinko paistoi lämpimästi päiväkodin pihalle, kun päiväkodin aikuiset kiinnittivät ilmapalloja ja koristen narua päiväkodin puihin. Tästä päivästä on todellakin tulossa juhlapäivä. Kun ensimmäiset lapset saapuivat päiväkotiin, he olivat ihmeissään kaikista koristeista ja rekvisiitasta. Ensimmäisenä päiväkotiin saapui Paavo, joka kertoi heti ensimmäisenä, että hänen äitinsä on yrittäjä. Paavon äidillä on arkkitehtitoimisto, jossa he kuulemma suunnittelevat pieniä ja suuria rakennuksia. Toisena päiväkotiin saapui Elli, joka kertoi, että hänen isoveljensä oli kesällä osallistunut kesäyrittäjäohjelmaan ja perustanut yrityksen, joka leikkaa ruohoa ja pesee ikkunoita. Kolmantena paikalle saapui Lin, jonka äiti ja isä yhdessä pyörittävät vaatekauppaa kaupungin keskustassa. Lapsia saapui yksi toisensa perään ja kaikki olivat innoissaan päivästä. Kun kaikki lapset olivat saapuneet ja aamupala oli syöty, oli aika kokoontua aamupiiriin. Päiväkodin aikuiset toivottivat yhteisesti kaikille hyvää yrittäjän päivää. Taputusten keskeltä kuului kysymys, jonka kysyjänä oli Ella. Mikä on yrittäjä? Loistava kysymys, Ella, Sari selitti lapsille, että yrittäjä on ihminen, joka keksii uusia ideoita ja tekee niistä työtä. Sari jatkoi ja kertoi, että monet paikat, joissa käymme jopa päivittäin, ovat yritysten ja yrittäjien ansiosta olemassa. Osaisitteko lapset kertoa, millaisia yrityksiä on olemassa, kysyi Sari. Lasten kädet nousivat ilmaan ja vuorotellen he kertoivat ajatuksiaan. Ruokakauppa, ravintola, vaatekauppa, lelukauppa, nettikauppa, kampaamo, hieroja, maanviljelijä, taksikuski, siivooja, videoiden tekijä. Lapset keksivät hirveän määrän erilaisia ammatteja ja yrityksiä. Päiväkodin aikuiset olivat ylpeitä. Voisinko minäkin olla aikuisena yrittäjä, kysyi Piritta. Totta kai, totesi Sari ja jatkoi. Yrittäjäksi voi ryhtyä kuka tahansa ja idea omaan yritykseen voi löytyä monesta paikasta. Sinun ideasi voisi olla vaikka asia, jota tykkäät tehdä tai osaat todella hyvin. Sinä, Piritta, esimerkiksi rakastat piirtämistä. Ehkä keksit siitä jonkin idean, josta voisi tulla yritys. Minun isi sanoo, että yrittäjyys on vaikeaa, totesi Jarkko. Yrittäjyyteen liittyy myös paljon vastuuta. Sinun pitää muistaa huolehtia kaikista yrityksen asioista, tai muuten yritykselle voi käydä vähän huonosti. Vähän kuten kaikkeen työhön, myös yrittäjyyteen voi liittyä huonoja päiviä, mutta se on aivan normaalia. Keskustelut aamupiirissä jatkuivat vielä hetken, kunnes aikuiset huomasivat, että nyt on aika ryhtyä tekemään, koska siitähän yrittäjyydessä on kyse. Kuka haluaa ryhtyä suunnittelemaan yrityksiä, kysyi Sari lapsilta. Lapset innostuivat ja halusivat heti ryhtyä yrittäjiksi. Sari jakoi lapsille erilaisia askartelutarvikkeita ja sanoi, että he voisivat keksiä omat leikkikauppansa tai palvelunsa. Sari ohjeisti lapsia miettimään asioita, joita he tykkäävät tehdä, joissa he ovat hyviä, tai asioita, joista he ovat todella kiinnostuneita. Vain taivas on rajana. Lapset jakautuivat pareihin ja pieniin ryhmiin ja alkoivat suunnitella. Innostunut puheensorina valtasi päiväkodin ja lapset tekivät töitä ahkerasti. Suunnitteluhetken lopuksi Sari totesi, että lounaan ja ulkoilun jälkeen lapset saisivat esitellä yrityksensä toisilleen. Ensimmäisenä Paavo ja Ella esittelivät leikkikahvilan, jossa he tarjosivat erikoista kahvia ja herkullisia leivoksia, jotka oli valmistettu muovailuvahasta. Kaikki lapset halusivat tulla kahvilaan ja Paavo ja Ella huomasivat nopeasti, että asiakkaat pitivät erityisesti vaaleanpunaisista kuppikakuista.
Kaksikko oppi, että kahvilayrittäjänä on tärkeää olla mukava kaikille asiakkaille ja suunnitella leivoksia, jotka näyttävät ja maistuvat hyvältä. Seuraavaksi esittelyvuorossa olivat Jarkko ja Lin, jotka puolestaan päättivät avata lelulääkärin vastaanoton. He parantelivat rikkinäisiä nukkeja, nalleja ja leluja teipillä ja naruilla. Sinun täytyy nyt levätä, Nalle, Lin sanoi hellästi, ja kaikki lapset toivat rikkoutuneet lelunsa heidän hoidettavakseen. Tämä kyllä vaatii paljon työtä, mutta minä todella pidän tästä, että saan auttaa muita, totesi Jarkko, ja Lin nyökytteli vieressä. Me perustamme isona oman lääkäriaseman, totesi kaksikko. Kolmantena yritystään esittelivät Piritta ja Minna, joiden ideana oli järjestää taidenäyttely, jossa he myisivät taideteoksia. He ripustivat piirustuksia päiväkodin seinille ja muut lapset kiertelivät ja ihastelivat teoksia. Jokaisella lapsella oli leikkirahaa, jolla he pystyivät ostamaan suosikkiteoksensa. Kaikille lapsille löytyi mieleinen teos, mikä teki Pirittan ja Minnan onnellisiksi. He oppivat, että taideyrittäjyys vaatii luovuutta, tarkkuutta ja taitoa kuvailla teoksia ihmisille, jotka eivät ihan heti ymmärrä niiden hienoutta. Tähän satuun eivät aivan kaikkien lasten ideoiden esittelyt mahtuneet, mutta kerron teille, mitä muita ideoita lapset keksivät. Onni ja Maija avasivat lelulainaamon, josta lapset voivat lainata leluja maksua vastaan. Veera ja Roosa perustivat yrityksen, joka suunnittelee mainoksia. Niilo ja Eeva tekivät kampauksia, Paula ja Risto korjasivat puhelimia ja tietokoneita. Maikki ja Kati perustivat siivouspalvelun. Oona ja Elias myivät lautapelejä, Ini ja Salla ulkoiluttivat ja vahtivat lemmikkejä. Kaikki lasten keksimät ja esittelevät ideat olivat mahtavia, ja aikuiset olivat ihmeissään lasten taidoista. Lapset olivat oppineet tunnistamaan asioita, jotka heitä kiinnostivat ja joissa he ovat hyviä. He olivat myös oppineet kiinnittämään huomiota yksityiskohtiin ja miettimään, millaisia asioita ihmiset voisivat ostaa. Ennen kaikkea he olivat osoittaneet yrittäjämäistä asennetta, josta ihan kaikki voisivat ottaa mallia. Kun yrittäjän päivä oli lopussa, Sari kertoi lapsille, kuinka he olivat kaikki olleet loistavia yrittäjiä tänään. Teillä kaikilla on upeita ideoita ja teitte kovasti töitä niiden toteuttamiseksi. Siitä yrittäjyydessä on kyse, hän sanoi. Lapset hymyilivät ylpeinä ja päättivät, että he haluaisivat viettää yrittäjän päivää uudestaan pian. He oppivat, että yrittäjyys voi olla innostavaa ja että omilla ideoilla voi tuoda iloa muille. Sen pituinen se. Loppu.